niin hei, tää menee jo melkein siitä, että mä saattelen sua unille, hei, come on, noni. Meillä on vaan jumalaisempaa ystävyyttä, siinä saa rikkoa säännöt, vaihtaa puolisoja, palata jos on ikävä, eikä syyttä, niin. Mä en lähde täältä tappamallakaan vieläkään. Ei näköjään oo kovin kova haippi sielläkään. Pelastin henkiä yhteen aikaa huolella. En koskenu enempää amfeja, jumalat on puolella. Noin. No, hei, täällä menee jumali, hei, mukana. Kallista puuhaa vaan luoda tää meille. Annan tälle koko elämän ja näytän teille. Saisko kuulla siinä matella? Sä tiedät, hei, mistä puhun, niin kuin tiedät. Hulluuden puolella käynti, täysin tietoisesti, opetti mua matkallani jo, ja psykoosi vuoden lähes kesti. Ja tää on se paikka, mihin pääsee. Korvaniemi meni sirpaleiksi ja amnesian keksi siksi. On siellä käynyt Eminem, mutten kerro miksi. Jatketaan tosta jutusta. Joo. Tarvii mä matelan mielen vuoksi psykiatrit ja piikkejä, näihin en luota enää, ku juoppoihin ja myssypäihin. Se level, missä on koiria ja pitää pidellä, menee jäihin. No niin, kato, me pideltiin toisiimme mielellä. Tyhjensin sivuhistorian, menetin pääsyn artistitilille. Matela YouTube jää näin, enkä voi mitä sille. Ei, mut vielä kerran voi nostaa, mä lupaan. Kuoleman keksinyt sekopää, halus vaan rajata lifea vähän. Mä juttelin sille meditaatiossa ja tuon tän jutun tähän. Nää on kovia tasoja, nää on tosi kovia näille, tasoja. Hei, näillä mennään. Me, noin. Kokeilkaa yllä, niin. Hei, älä lue toi media. Enkä mä hoida täällä kenellekään, es itelleni kamaa. Kato, kun silloin tää on aina tuota samaa. Poliisikin riittävän syvä. Noni hei, tää menee jo melkein siitä, että mä saattelen sua unille, hei, come on. Noni. Meillä on vaan jumalaisempaa ystävyyttä, siinä saa rikkoa säännöt, vaihtaa puolisoja, palata jos on ikävä, eikä syyttä, niin. Mä en lähde täältä tappamallakaan vieläkään. Ei näköjään oo kovin kova haippi sielläkään. Pelastin henkiä yhteen aikaa huolella. En koskenu enempää amfeja, jumalat on puolella. Noin. No, hei, täällä menee jumali, hei, mukana. Kallista puuhaa vaan luoda tää meille. Annan tälle koko elämän ja näytän teille. Saisko kuulla siinä matella? Sä tiedät, hei, mistä puhun, niin kuin tiedät. Hulluuden puolella käynti, täysin tietoisesti, opetti mua matkallani jo, ja psykoosi vuoden lähes kesti. Ja tää on se paikka, mihin pääsee. Korvaniemi meni sirpaleiksi ja amnesian keksi siksi. On siellä käynyt Eminem, mutten kerro miksi. Jatketaan tosta jutusta. Joo. Tarvii mä matelan mielen vuoksi psykiatrit ja piikkejä, näihin en luota enää, ku juoppoihin ja myssypäihin. Se level, missä on koiria ja pitää pidellä, menee jäihin. No niin, kato, me pideltiin toisiimme mielellä. Tyhjensin sivuhistorian, menetin pääsyn artistitilille. Matela YouTube jää näin, enkä voi mitä sille. Ei, mut vielä kerran voi nostaa, mä lupaan. Kuoleman keksinyt sekopää, halus vaan rajata lifea vähän. Mä juttelin sille meditaatiossa ja tuon tän jutun tähän. Nää on kovia tasoja, nää on tosi kovia näille, tasoja. Hei, näillä mennään. Me, noin. Kokeilkaa yllä, niin. Hei, älä lue toi media. Enkä mä hoida täällä kenellekään, es itelleni kamaa. Kato, kun silloin tää on aina tuota samaa. Poliisikin riittävän syvä. Noni hei, tää menee jo melkein siitä, että mä saattelen sua unille, hei, come on. Noni. Meillä on vaan jumalaisempaa ystävyyttä, siinä saa rikkoa säännöt, vaihtaa puolisoja, palata jos on ikävä, eikä syyttä, niin. Mä en lähde täältä tappamallakaan vieläkään. Ei näköjään oo kovin kova haippi sielläkään. Pelastin henkiä yhteen aikaa huolella. En koskenu enempää amfeja, jumalat on puolella. Noin. No, hei, täällä menee jumali, hei, mukana. Kallista puuhaa vaan luoda tää meille. Annan tälle koko elämän ja näytän teille. Saisko kuulla siinä matella? Sä tiedät, hei, mistä puhun, niin kuin tiedät. Hulluuden puolella käynti, täysin tietoisesti, opetti mua matkallani jo, ja psykoosi vuoden lähes kesti. Ja tää on se paikka, mihin pääsee. Korvaniemi meni sirpaleiksi ja amnesian keksi siksi. On siellä käynyt Eminem, mutten kerro miksi. Jatketaan tosta jutusta. Joo. Tarvii
kävimä matelan mieleen vuoksi. Psykiatrit ja piikkejä näihin en luota enää, ku juoppoihin ja myssypäihin. Se level, missä on koiria ja pitää pidellä, menee jäihin. No niin, kato, me pideltiin toisiimme mielellä. Tyhjensin sivuhistorian, menetin pääsyn artistitilille. Matelan YouTube jää näin, enkä voi mitä sille. Ei, mut vielä kerran voi nostaa, mä lupaan. Kuoleman keksinyt sekopää, halus vaan rajata lifea vähän. Mä juttelin sille meditaatiossa ja tuon tän jutun tähän. Nää on kovia tasoja, nää on tosi kovia näille, tasoja. Hei, näillä mennään. Me, noin. Kokeilkaa yllä, niin. Hei, älä lue toi media. Enkä mä hoida täällä kenellekään edes itselleni kamaa. Kato, kun silloin tää on aina tuota samaa. Poliisikin riittävän syvä. Niin, sehän on näin, että ei ole olemassa tasoa, millä tehdään tää. Ei oo. Ja kato, silti mä teen. Niin. Ja hei. Jos mä hetken odottaisin, että toi ihminen menee tosta, niin voin ehkä tehdä sen. Oikein viittis tässä, kun ihmisiä kulkee, niin tehdä ihan silleen. Niin. Ja sitä multa nyt halutaan, että mä tuun tähän kaupunkiin tekee sen, niin mä teen. No joku täällä on semmonen, jolle niin pitää mun tehdä kuulemma. No niin. Mä ootan tästä, että mä voin. Mä oon tehnyt sen joskus. Myös pankin kameroitten edessä ja tiputtanut sen silleen. Mieti. No siksi, kun en saanut rahaa itse asiassa, mutta kato. Kohta. Se on niin hyvä juttu, että ei saatana. Katoppa. Tää kaupunki on Kuopio, missä mä oon nyt. Mähän sanoin sen yhdellä biisillä. Tää on vähän näitä kaupunkeja ja... Onhan näitä. Aika monta. Montakohan kaupunkia meillä on? Taas tulee jengi, en voi vieläkään tehdä niin. Tiedättekö miksi? Tein sen silleen, että joku vähän väärä tyyppi näkee, niin kyllä sieltä piipata tulee mulle oikeesti koko ajan. No ei. Pitää vähän olla vieläkin vähän varovainen, kun en ihan niin tasolla vielä kuitenkaan oo. Vielä. Venataa. Ei vieläkään, ei onnistu vieläkään. Se ei sun muuten keskellä tietä, mä menen vähän sivummalle. Vieläkin, ootan sitä, koko ajan ootan. Sitäkin aina kysytään, että miksi niitä eleitä on semmosia kummallisia ja miksi se eleilee silleen jännästi ja näin. Ja ei oo normaalia, hoetaan ihan liikaa, lopettakaa se. Noniin. Voin pikkuhiljaa aloittaa sen tiputtamisen, kun mä alatte oottaa vähän. Ei, en vieläkään voi, kun koko ajan tulee joku ihminen, niin en voi vieläkään. Hetki. Mennään, kohta mennään. Mä tiedän näitäkin. Noni, nyt ois se aika. Noniin, nyt matella mennään sinne. Joo, hei, siitäkin muuten sanoin kerran. Mun luo tämmösen vähän liian ison kuvan itsestään ja on käynyt monta kertaa. Monelle, joka lähtee tekemään tällaista. Ja silloin joutuu oikeesti, hei, tekemään tällaisen itselleenkin. Se temppuhan menee näin, että mennään tolleen tohon niinku on silleen vähän kyykkyy ja
koputellaan itteä silleen tälleen ja katsotaan alaspäin. Eikö meekin? No niin. Mä kerron nyt mikä se on. On joskus ollut semmonen vitsi vähän, että sillä tavalla saadaan tällaisia niinku kuvitteellisia tasoja alaspäin. Ainakin meillä päin se meni tolleen. No mä teen sen nyt viimeisen kerran. Ja sitten sanotaan jää tähän, kävisikö vaikka silleen. No kato. Se on ihan sama mitä mä sanon. On se tietty porukka, jotka uskoo ja sitten se on näin. Noni, huomaatko? No mä sanoin niin. Aha. Noni. Eikä nykyään jo mennään vähän silleen eri lailla. En ihan vieläkään en voi, kun sieltä uskon nyt. Tulee se piipaa muuten, mä tiedän. Niin. Mistä johtuu ne M1-set, häh? Mikä M1? Häh, mikä on M1, häh, tiedätkö? Sun pitäis tietää. Mulla on muuten tällä hetkellä täällä aika mielenkiintoinen puhelu käynnissä. Mä vastailen sillekin samaan aikaan ja vittu kuvaan tätä ja oon perkele vaikka keneen vaikka mikä. Taso. No niin on. Ja kato. Nyt mä en vieläkään. Vittu. Ja hei, tässä on vielä oikeesti vähän pelottavampi juttu sekin. Että ihan todellakin olen töissä sellaiselle aika jännälle niinku aika, mitä mä sanoisin, aika isolle suurimmasta osasta musiikin kautta jeesinsä ja tukensa saavasta niin, vastaavasta sellaisesta. Ei. Ei, etteikö mitä? Ei periaatteessa ookaan. Ja niinhän se puhuukin ihan hölypölyä. Koko ajan ihan jotain hölypölypaskaa. Ei tarkoita mitään niillä sen puheella. Ja niin mä tiiän. Niin enää pitää olla vielä, että joo, mä tiiän tuonkin. Hei, älä ei nää vittu silleen katos. Ei. Silleen voit katsoa. Joo. Hei, itse asiassa nyt kun sä katot sitä sieltä. Paljon tossa on näyttökertoja nyt kun sä katot sitä. Niin. No monta niitä on. No tarkista saatana. Tarkista ne näyttökerrat. Kato paljon sillä on näyttökerta. Hää? Kato niin. No paljon niitä on. No kato. No kato ite paljon niitä on. Häh? Niin. Nyt ois se kohdalla se taso. No niin hyvä. Noin. Ja oikeastaan. Nyt ois sen aika. No niin. Nyt mä teen sen. Tossa menee se niinku tää. Tajukko? No niin. Sitten. Noin. Nyt pysys. Ja hei, se oli sitten viimeinen, mikä tehtiin kaukovainiolla. Nimittäin, mä tein sen siinä. Ja ne kaivo koko vitun kentä uusiksi. Siksi kun mä tein sen siinä. Eikö tuo jo todista jotakin? Niin, ja hei. Se oli ihan oikeesti viimeinen. Noita temppuja ei vittu tehdä. Ja nyt tämmönen. Tää loppu sekin. Ja hei, onneksi olkoon. Tää on nyt ohi. Ja mä sanon vielä kerran sen taikasana. Jää tähän. No niin, vähän pimeä oli toi, mutta meni. No niin hei. Tää menee jo melkein siitä, että mä saattelen sua unille. Come on. No niin. Meillä on vaan jumalaisia.
maalaisempaa ystävyyttä, siinä saa rikkoa säännöt. Vaihtaa puolisoja, palata jos on ikävä, eikä syyttä, niin. Mä en lähde täältä tappamallakaan vieläkään. Ei näköjään oo kovin kova haippi sielläkään. Pelastin henkiä yhteen aikaa huolella. En koskenut enempää amfeja, jumalat on puolella. Noin. Puuhaavan luoda tää meille. Annan tälle koko elämän ja näytän teille. Saisko kuulla peisiin matella? Sä tiedät hei mistä puhun, niin kuin tiedät. Hulluuden puolella käynti täysin tietoisesti. Opetti mua matkallani jo ja psykoosi vuoden lähes kesti. Ja tää on se paikka mihin pääsee. Korvaniemi meni sirpaleiksi ja amnesian keksi siksi. On siellä käynyt Eminem, muuten kerro miksi. Jatketaan tosta jutusta. Tarvii mä matelan mielen vuoksi psykiatrit ja piikkejä näihin. En luota enää ku juoppoihin ja myssypäihin. Se level miss on koiria ja pitää pidellä menee jäihin. No niin, kato me piteltiin toisiimme mielellä. Tyhjensin sivuhistorian, menetin pääsyn artistitilille. Matelan YouTube jää näin, enkä voi mitä sille. Hei, mä vielä kerran voin ostaa. Mä oon keksinyt sekopää, halus vaan rajata lifeen vähän. Mä juttelin sille meditaatiossa ja tuon tän jutun tähän. Nää on kovia tasoja, nää on tosi kovia tasoja. Hei näillä mennään sitten. Noin. Kokeilkaa yllä. Niin. Hei, älä lue toi mediaa. Enkä mä hoida täällä kenellekään. Ees itelleni kamaa. Kato ku silloin tää on aina tuota samaa. Poliisikin riittävän syvä. Noni hei. Tää menee jo melkein siitä, että mä saattelen sua unille. Come on, noni. Meillä on vaan jumalaisempaa ystävyyttä. Siinä saa rikkoa säännöt. Vaihtaa puolisoja, palata jos on ikävä, eikä syyttä, niin. Mä en lähde täältä tappamallakaan vieläkään. Ei näköjään oo kovin kova haippi sielläkään. Pelastin henkiä yhteen aikaa huolella. En koskenut enempää amfeja, jumalat on puolella. Noin. Oh, hei, täällä menee jumali, hei mukana. Kallista puuhaa vaan luoda tää meille. Annan tälle koko elämän ja näytän teille. Saisko kuulla peisiin matella? Sä tiedät hei mistä puhun, niin kuin tiedät. Hulluuden puolella käynti täysin tietoisesti. Opetti mua matkallani jo ja psykoosi vuoden lähes kesti. Ja tää on se paikka mihin pääsee. Korvaniemi meni sirpaleiksi ja amnesian keksi siksi. On siellä käynyt Eminem, muuten kerro miksi. Jatketaan tosta jutusta. Joo. Tarvii mä matelan mielen vuoksi psykiatrit ja piikkejä näihin. En luota enää ku juoppoihin ja myssypäihin. Se level miss on koiria ja pitää pidellä menee jäihin. No niin, kato me piteltiin toisiimme mielellä. Tyhjensin sivuhistorian, menetin pääsyn artistitilille. Matelan YouTube jää näin, enkä voi mitä sille. Hei, mä vielä kerran voin ostaa. Mä oon keksinyt sekopää, halus vaan rajata lifeen vähän. Mä juttelin sille meditaatiossa ja tuon tän jutun tähän. Nää on kovia tasoja, nää on tosi kovia tasoja. Hei näillä mennään sitten. Noin. Kokeilkaa yllä. Niin. Hei, älä lue toi mediaa. Enkä mä hoida täällä kenellekään. Ees itelleni kamaa. Kato ku silloin tää on aina tuota samaa. Poliisikin riittävän syvä.